Päivän ylin lämpötila tänään 19.21. Huomenna 20.26 asti. Yön alin 3-9 astetta. Heikkoa tuulta Lapissa, vaihteleva. Kemi 1 5, lounas 5, ajos 7, itäkaakko 4, selkeää 50. Hyvää myöhä, selkeää 50. Hyvää myöhäisiltaa kaikille kuulijoille. Radio Ale Taverne. Kello on 23.40.50. Jussarille 9, länsi 6, selkeää 20. Hanko Tulliniemi 10, länsi 3, Rossarille 10, länsi 5. Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa vaihtelevaa pilvisyyttä ja enimmäkseen pouta. Iltapäivällä alueen pohjoisosa 9, selkeää 50. Ulkokalla 6, lounas 9, Nahkiainen 7, lounas 11, selkeää ja poutaa. Mutta aluksi alueen pohjoisosassa paikoin sadekuuroja, mahdollisesti ukkosta. Päivän ylin lämpötila on 20-25 astetta ja yön ali 5-10 astetta.